Sickness and Filth. Mä oon täällä penskojen kanssa leikkimässä leluilla. Tai siis, hän on koiria. Helvetti koisaa näitä hanskoja leikkiä. Käytiin äsken pikkusella juoksulenkillä. Näiden kanssa ja silleen sitten. Jos tuo helmet häviitte sen lelu. Häh? Miksi musta tuntuu, että tää kamera on vähän likainen? Tän! Tää on nuorempi. Napsu. Tää on tää ilmahihna oleva. Sitten on... Ei! Sitten on Sissi. Voh! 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 Sano! Istu! Sano! Hieno. Mä oon vaan opettanut hiukan perseelleen, koska Sano on niinku hyppy. Tai silleen. Mut sit se ei hauku. Koska se on niinku oppinut, että Sano on hyppy, niin sit se vaan niinku hyppää silleen. Kommisesti. Sitten mun osalla peruskasvatti silleen. Mutta toi lihavempi, eli mikä tuolla takana. Ei oikein osaa mitään. Nyt taas hävittää. Sitten etsii sitä 1,5 tuntia taas sitten. Kyllä ne yleensä on löytänyt sen, kuten huomaa, niin täällä on leikitty hiukan leikkejä. Ne on nyt tosiaan hävittänyt sen. Toivottavasti ne alkaa piakkoon löytellä sitä. Mä oon vähän ärsyttää, kun mä en tiedä, että kuinka mä näyn tästä. No mihin ne meni hä? Mihin? Molemmat aivastelee siellä. Se kiertää mut tähän. Mihin helvettiin se on laittanut? Siellä! Ei! Siis Sissi on hihnas sen takia, koska se karkaa niin helposti. Sitten jos ne on molemmat irti, niin ne karkaa varmasti. Ja Kapu on semmonen, että se ei uskalla koskaan lähteä mihinkään. Napsu! Tän! Napsu! Skykkärit on nyt jalassa. Helvetti, soikaan. Tää oli vähän tällainen koirapostaus lähinnä. Miten tyhmät etsii se tossa? On tämmönen iso tarha tuolla, missä niistä viettää hyvin suuret osat päivää. Ne leikkii ja hilluu ja tekee kaikki kivaa siellä. Se on löytänyt sen. Ei! Peruuta! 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 Ei! Istu! Se ei istunut, se meni maahan, pirkeli. Sä kaadat mut. Mikä morina? No niin. Siinä se taas nähtiin, että Kapu vei. Hei! Katso! Se tuo kengää. Ota! Otat pois! Nyt sitä ärsyttää, kun se ei saa sitä. Ota pois!
No ota! No ota! Ota, älä kenkärvi. Ota! Vittu kun kattoo. Ota! No helpotetaan vähän. No ota! Siis otti paremmin kiinni sit, kuin et saa sitä sieltä. Hyvä. Se sai sen sitten niin. Vei mun lelysäätälään rakkari. Se on persepöstä sun äsken. No mikä siinä? What do you? Nam. Kaveri vei sinne näistä. Joo, no ei mulla oikeastaan ole mitään. Sori vaan, että en ole postannut pitkään aikaa, koska on ollut hiukan ongelmia tässä. Enkä ole jaksanut kautta viittinyt kautta kehannut. Ja sitten... Mitäs tekee? Joo. Kautta viittinyt kautta kehannut, kai halunnut kaikta jotain paskaa vittu. Ja mä en ole sitä tehnyt, mutta joo. Eli mä teen sitten varmaan aihepostauksen ehkä illalla. Mutta katsotaan nyt. Moi.